Kaikki joudutaan kiittää, hän näkee teidät. Kaupalta Kimmo Jokela ja Big Special S1. AR-bossi, Delta Zulu. Delta Zulu, morjesta taas kerran. Morjesta, meillä on semmonen suunnitelma, että käydään nyt tämä syksy normi Fokker 7 hyppääjää ja tullaan alas. Löytyy lennokkipojalle kaikki mahdollinen täältä läheltä ja huomannut sen, että kyllä ilmailijat ovat isoa suurta perhettä. Tosiaan isompi kuin tuo laskuvarjo ja mahdollistaa sen, että sillä pystytään käyttämään hyväksi näitä termiikkejä. Sieltä reipas puskan ylitys ja sinne laskuun. Lepakko asussa tullaan alaspäin. Siipipuku mahdollistaa sen, että normaalisti tuo vapaapudotusnopeus muutetaankin kuljetuksen matkaksi eteenpäin. Eivät noin niin halpoja lentokoneita ole tai lennokeita ole, mutta nyt voidaan puhua niistä työtunneista. Jos pääsette näkemään tuon väkkälähtöisen koneen ohjaamon, niin se on jotain mieletöntä. Siinä on 6-sylinterinen moottori. Ja tosiaan huomion arvosta, että se on täysin liikaa ja kasvanut liikaa. Ja näin siinä uutta ja vanhempaa historiaa saman aikaan. Hyvä yleisö, Mikael Kaasson ja Fokker 7. Nyt on hyvä aika osoittaa se, kuinka paljon tykkäsitte lentoon suorituksesta.
Ja sieltä hyvä taisi tehdä Congo Queen. Okay, I'm on, see you next year. Have a nice day. Bye bye.